No niin, se olisi 100 videon näyttökerran kunniaksi tällainen putslemäppi. Ja me laitettiin tuohon kivi, koska tää lagas meillä. Ja toi veti jo ensimmäisen, randomi vetäisi jo ensimmäisen putsun, kato. Tossa on ne tekijät. Niin, kato, tossa kysytään, että ketkä on tehnyt. Niin, mä menen tästä. Tällä mä voin vaan uida tänne. Mä menin tän jo. Tuo oli tällainen helppo. Ja tää on ollut valmiiksi auki ja mä en ymmärrä miksi. Ja kumpa tää nyt kaatuisi tämä minun ilmani. Ja me tänne seuraavaan huoneeseen. Tää on jo auki. Me testattiin tätä, mutta me tiedetään nää, koska tää on helppo. Mikä on tän Minecraftin tekijän nimi? No jostas sen. Mikä sen juttujen tai joku, en mä tiedä, joku juttu. Tää on tää ärsyttävä. Mä kuolin ja läpi. Mä TPn sun, koska täällä syntyy ulos. Moi, me. Mä yritin tippua tänne alas. Sitten jatkuu vielä. Vieläkin. Tää on pitkä. Nää justi. Koja uudestaan vaan. Mä oon ylhäällä. Tääkin oli tällainen helppo hyppely. Tuo yksi tulee tuolta perästä, mä menen taas vaikka tähän ja katon kauan meillä on vuotta. 2 minuuttia. Ja tipuu tähän samaan kohtaan. Hei, ruokaa! Aika paljon just. Ja mistä tuosta Kamemoden olla? Ei Kamemoden ykkösen, että me saadaan toinen sen. Jee, mä pääsin tänne. Moi. Ai, nyt mä toinen sain, kun voidaan nukkua. Tästä saadaan tänne. Ja siksi mä oon vähän huonompi, koska mä pelaan näppärillä, koska oma kone ei ole toiminnassa. Hei, mitä siinä luki? Find diamonds? Joo. Älä tuu tänne samaan. Joo, täällä on sokkelta. Joo. Näyttiin oikein. Varo, että täällä kannattaa olla vähän varovaisia. Joo. Oli soihtu. Joo, kannattaa mennä vähän varovaisesti. Täällä on ansoja. Näin ei ole. Oho. Se on sitten varmaan... Joo, otetaan vaan paikkoja. Täällä on crafting-taukulla. Ei se ole crafting. No joo, pitää pelata piisipulilla. Ja... ei saa heittää mitään ja tehdä mitään. Ja miksi ne antaa ruokaa, jos pitää pelata piisipulilla. Mä vaan tiedän. Tuolla vai jotain. Ai sä tulit samaan. Mä sinne. Täällä on vettä. Ei tee mitään. Laavaa jossain. Joo, mutta ei täällä oikein näy mitään. Ainakaan mun mukana. Paitsi soihtuja näkyy. Aika iso muuta.
What? Sitten nää vikareitti täällä. Tän. Sitten pannaan taas. Kui? Missä päin se on? Tuolla. Jes mä pääsin. Sit vaan se oli. Ei oo mitään. Tää on näin helppo. Ei ihan tolloin. Meinasin teepä noin. Eikä... mä sanon. No niin, kun tää on täällä. Äsken vikareitti. Ei se oo. Tää on vähän isompi homma. Mitäs tää päästään? Taisin käydä täällä äsken. Joo, mä otan nyt tuolla poistot. Löydän eikä tätä Pitäis ottaa ulos täältä vielä. Sano heti kun löydät. Tää on taas täällä. Mäkin löysin eri Suomessa. Missäköhän me ollaan? Kato, me ollaan sellaiset 7 minuuttia, eli vois kohta lopettaa ykkösosa ja sitten heti kakkososa ja ehkä kolmososakin suoraan perään. Miksi laava? Pysy paikoilla. Ei ole mitään. Mulla oli jotain taskussa. Mä teen pääsy tänne. Okay. Tuossa chestissä. Mutta mitä ne sieltä? Mitä tää niinku tekee? Mäkin höytyy reittiä. Hei, pysy paikoilla, pysy paikoilla. Mä ehkä löydän. Tuntuu, että jos... Tuntuu, että näissä laavoissa on jotain omituista. Niin. Koska nyt on kokeilla niitä kaikkia. No, pysy paikoilla, mä testaan laavaa. Missä se on semmoinen syvä? En tiedä. Mutta kauasta on vielä taas. Taaksepäin. Vois ehkä lopettaa ihan just. Ei me päästä vittu sokkeloon läpi. Hei, siellä on laava. Mä testin sit 2 sekuntia. Niin, mutta tässä on... Mä oon syvä. Nyt ollaan arvossa. Täällä on vielä täältä jonnekin reitin. Toinen pitää tehdä niin... Toisen pitää tehdä täällä. Mitä? Joo, tää oli tässä. Moro.